erittäin isot tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät, erittäin syksyistä iltaa. Jälleen kerran, driftingin transitin ongelmien parissa. Mä oon pähkinyt tuota öljyhommaa, eli se vuotaa öljyä tuolta tiivisteen välistä. Eli mä nappasin tuon öljykopan kannen irti tuolta, mennä katsomaan. Eli mä poistin täältä turpon tästä välistä näin, ja meillähän on tuolla uusi tiiviste. Ja nyt näkyy, että se tältä puolelta lähtee vuotamaan tämä uusi tiiviste tuolla öljyä. Ja tämä tiiviste itsessänsä näyttää ihan ehjältä. Omasta mielestäni se on ihan ehjä kyllä tämä tiiviste, ei siinä ole kyllä mitään. Ja tuo pitäisi olla kohtuu puhdaskin tuo tiivisteen toinen puoli. Mutta otetaan nyt ja nostetaan se tiiviste tuolta irti. Ja näette sen minkälainen se on. Se on hyvin öljyinen tuo tuolta. Eli tämä on malliltansa tällainen tiiviste. Tämä pitäisi olla ihan ok. Mutta yksi asia tässä nyt sitten alkaisi arveluttamaan, että kun minähän nappasin, kuulkaa rakkaat katsojat ja ystävät, tuon öljykopan kannen tiivisteen, ei kun kannen, tämän öljykopan kannen, mikä tämä nyt on, tämän oman rakentamani velhosysteemin öljyn kierto on nyt siihen laitettuna, ja se öljy tulee tuonne, mutta nämä itsensä nuo pultin kohdat, mistä tuo tiiviste kiinnittyy, niin mä ajattelin ensin, että mä voin laitan tämän tasasta alustaa vasten ja painan tämän niin, että katsotaan, että tuleeko sitä mitään. Mä painan tämän tasasta alustaa vasten ja katsotaan, että tuleeko sitä mitään niin kuin tasasta jälkeen. Mutta mikä ihme onkaan tilanne, nimittäin eihän tätä pysty kuulkaa järkevästi katsomaan oikein millään lailla, koska katsokaa tätä, mitä nyt tapahtuu. Yritetään näyttää tuonne taivaanrantaa vasten. Näettekö? Näkyykö tällä kameralla tuolta? Nyt alkaa ehkä näkymään. Näettekö? Hankala saada kohdistettua tuonne väliin tätä kameraa. Sitten joka tapauksessa nyt se näkee vähän sen. Nyt saattaa vähän sen jotakin osviittaa. Eli siis tämähän kantaa joka ikisestä näistä pultin kohdasta. Eli joka ikisestä pultin kohdasta kantaa. Eli tällä kun painaa, niin ei siihen mikään tiivisteen jälki jää, vaan tässähän käy niin, että kun tämän painaa tämän tiivisteen jälkeen, niin tästähän jää vain näistä ruuvin kannoista. Nämä on aivan koholla niin sanotusti tuonne kantta kohti. Nyt kun kiristetään, niin sehän jää löysälle näistä jokaisesta välistä tämä systeemi. Ei, mä en tiedä, onko joku kiristänyt tämän niin kuin liian kireelle, vai kuuluuko tämä ollakin näin, koska tämä on niin tarkalleen muotoiltu, että aivan niin kuin tämä jopa niin kuin kuuluisi ollakin näin, että se on niin kuin syvennyksellä tästä. Kuuluisiko tuossa olla paksumpi tiiviste? Menisikö tämä tilanne? Korjaantuuko? Sanokaa mielipiteitä. Korjaantuuko tämä tilanne sillä, että mä putsaan nuo pinnat ja vetäisin silikoonia noihin pintoihin ruuvaan nippuun ja annan kuivua käytän tuon tiivisteen myöskin. Käyttäisin myöskin tuon tiivisteen, mutta laittaisin tuon tiivisteen ja sitten silikoonia, sellaista, mikä nyt kestää tuossa, mulla on, pitäisi olla tuossa sellaista silikoonia. Itse asiassa mulla on tuossa puteli, katsotaanpa mitä siinä lukee. Eli mä ajattelin sitä, että kestäisikö tuo tuolla silikoonilla, koska se vuoto on kumminkin kohtuullisen vähäinen jopa niin sanotusti. Mä muuten kokeilin, että ei johtunut huohotuksesta tuo ongelma, mä kokeilin laittaa käymään ja se ei toennut siitä mihinkään. Eihän mulla se silikooni vain taskussa ole. Ei se kyllä mulla taskussa ole. Mihinkä ihmeeseen mä tungin sen? Vai tungin mä sen taskuun? Mihinkä mä oon sen tunkenut? Johonkin käkättimeen mä oon sen tunkenut sen silikoonin, kuulkaa. Kyllä se silikooni mulla mun mielestä täällä piti olla. Mä oon kuulkaa taas hukannut.
Vai paninko mä sen jonnekin taskuun pohjalla? Nyt mä oon kuulkaa aivan hukassa täällä. Ei, onhan, tähän oli täällä pihalla, kuulkaa. Mulla on tällainen gasket täällä. Tämä pitäisi kestää moottorille plus, eiku miinus 60 jo plus 250. Eli pitäis mä varmaan kestää tuon lämpötilat. Ja tämä... Kyllä, no tämän näköinen käsketti kumminkin. Mun mielestä tää pitäis kestää tuossa. Tätä on sen verran vielä jäljellä, että tällä pitäis pystyä laittamaan. Mutta hei, me... Jättäkää sinne kommenttikenttää mieleen. Vedänkö silikoonilla, kokeillaan katsoa tuo. Mä näkisin sen niin, että ei tuo nyt mitenkään tuluvimisesta voi johtua. Koska se toimi tuossa Transformers-saapissa ihan tuolla tavallisellakin tiivisteellä tuo samanlainen systeemi. Siellä on Transformers-saapissa ihan pikkusen eri kohdassa tuo öljy, se systeemi siellä. Mutta sillä nyt ei tällä hetkellä ole yhtään mitään turbosysteemiä eikä tämmöistä. Mutta jättäkää mielipidettä kehiin, niin katsotaan. Jee, joo.